Moi ja huippua uutta viikkoa! Hei, mulla on sulle kysymys. Ootsä ottanut aikaa ja suunnitellut tätä viikkoa? Tee sellaista. Jos et sä ole tehnyt, niin, niin tältä videolta sä saat viisi yksinkertaista vaihetta siihen, että miten sä voit suunnitella sun viikon. Ja siis viikko voi suunnitella todella, todella monella eri tavalla. Ja mä itse asiassa näin niin kuin johtamisen näkökulmasta suosittelen, että etsi se, mikä tapa toimii sulle. Mutta nyt nämä viisi vaihetta, sä voit vienä saman tien käytäntöön. Kuinka paljon sä tarvitset tähän aikaa? Se riippuu siitä, paljonko sä haluat ottaa tälle aikaa. Me tehtiin tuossa aamulla vaimon kanssa viikkosuunnitelmat ja mulla taisi mennä, ähm, tai sanotaan niin, vaimolla taisi mennä kolme varttia ja mulla taisi mennä kaksi ja puoli tuntia, aika paljon pidempään. Ja sä saat ajatella, että ei vitsi, ei mulla ole yhtä yhtään aikaa, että en mä pysty käyttämään tämmöistä aikaa, mä oon ihan liian kiireinen. No, mä suosittelisin näin, että mitä kiireisempää sun elämä on, niin sitä tärkeämpää sun on ottaa enemmän aikaa sille sun elämän suunnittelulle ja myöskin viikkosuunnitelman tekemiselle. Eli sun suositus olisi 15-60 minuuttia ottaa aikaa tälle suunnittelulle. Ja käydään nyt läpi ne viisi vaihetta, millä sä voit aloittaa. Ensimmäinen on se, ja niin kuin mä aloitan näistä ensimmäistä vaiheesta sillä, että vaikka et sä muistais mitään näistä muista vaiheista, sä voit tehdä pelkästään tää yhden, ja tälläkin on jo merkitystä. Jos sulla on tosi vähän aikaa, että ei tehdä kuin tämä yhden vaiheen, niin tää jo riittää jo tosi pitkälle. Ja tää ensimmäinen vaihe on se, että kuvittele ja, tai kerro, kuvittele ja tai kerro itsellesi se, että miten sä haluaisit tämän viikon menemään. Eli kerro ikään kuin tarina se, että no mä haluaisin sen menevän näin. Että jos sä tullut vaikka tosi kiire, voit kertoa, että nyt sulla on semmoinen rauhallisempi viikko, jos on sitä, mitä sä toivot. Ihan mitä tahansa toivot tähän viikkoon, kuvittele ja kerro se itsellesi. Toinen vaihe on se, että jollakin tavalla käy läpi mennyt viikko. Että miten sun mennyt viikko on mennyt. Ja nyt sitten, koska voi olla, että sä oot tehnyt viime viikolla ihan hirveästi asioita, voi olla, että sä et ole tehnyt paljon mitään, mä en tiedä. Riippumatta siitä, kuinka paljon sä oot tehnyt, niin mä suosittelen, että sä kiinnität huomiota vaan niihin hyviin asioihin ja onnistumisiin. Eli lisätään tyytyväisyyden tunnetta siitä, miten on menty elämässä eteenpäin. Tää ihan sillä, että... Ihan liikaa ihmiset on tyytymättömiä elämäänsä ja siihen, mitä ne on sanonut aikaa. Ja se ei ole koskaan riippuvainen siitä, kuinka paljon me ollaan tehty ja kuinka paljon on saatu aikaa, vaan siltikin saattaa olla tyhjä olo. Ja sen takia mä suosittelen toisessa vaiheessa kiinnitä huomiota niihin onnistumisiin ja hyviin asioihin. Mikä kaikki on mennyt hyvin? Ja myöskin, mitä sä oot oppinut? Ja sitten kolmas vaihe on se, että katso sun jonkinnäköinen iso suunnitelma. Mä puhun mastersuunnitelmasta. Eli äh, Mastersuunnitelma on mulle siis semmoinen, mikä tehdään kerran vuodessa, otetaan sille useampi päivä aikaa, mietitään ikään kuin iso elämästä. Ja jos ei sulla ole tämmöistä mastersuunnitelmaa, mä suosittelen, että otan mahdollisimman pian pari-kolme päivää semmoisen miettimiseen. Mun uudessa elämäsi kirjassa on tähän ohjeet, että miten sen pystyy tekemään. On toinen vaihtoehto on tulee esimerkiksi saa mitä haluat valmennuksen, sieltäkin saa vähän sitä isoa kuvaa, että mihin sitä oma elämä haluaa viedä. Mutta tarkoituksena siis se, että tarkasta joku isompi suunnitelma sun elämästä. Sen takia, että, ja se voi olla myöskin kuukausisuunnitelma, se, että jos sä suunnittelet sen viikon ilman sitä isoa suunnitelmaa, niin voi olla, että sun suunnitelmat on liian arkisia, tai se keskittyy se suunnitelma liikaa niiden arkisten asioiden toteuttamiseen. Esimerkiksi töissä, töissä se voi olla niinku semmoista liian pientä nippelihommaa, tai semmoista liian arjen hoitamista, mikä ei oikeasti vie sitä työtä Sinne, mihin sitä kuuluisi viedä. Tai kotona se voi olla sitä, että pyykätään vaan ja hoidetaan tämmöisiä arkisia siivousasioita. Ei sillä, etteikö ne olisi tärkeitä. Siellä töissä ne on tärkeitä juttuja, mitä siellä tarvii hoitaa, ja kotona tärkeitä juttuja, mutta jos me vaan keskitytään niihin, ne ei välttämättä vie oikeasti sitä elämää siihen suuntaan, mihin me halutaan, eikä me välttämättä johdeta itsemme niin tuloksiin, mihin me halutaan johtaa. Ja sen takia pitää muistuttaa itseä sitä isosta kuvasta. Mikä on se iso kuva, mihin sä haluat sitä omaa elämää? Hyvä. Sitten se neljäs vaihe on se, että mieti tavoitteet tälle viikolle. Ja, ja tota, siinä mä suosittelen tekemään sen neljällä elämäosa-alueella. Työssä ja rahassa, ihmissuhteessa, henkisessä hyvinvoinnissa ja fyysisessä hyvinvoinnissa. Neljä elämäosa -alueita. Ja niihin se tilanne, että missä tilanteessa haluat olla tämän viikon ajan. Ja tämä siis pohjautuen siihen isoon suunnitelmaan. Ja sitten viides vaihe on se, mikä auttaa toteuttaa näitä. Eli visualisoi kuvittele jollakin tavalla, että nämä kaikki jutut, nämä tavoitteet on toteutuneet just sellaisena kuin sä haluat. Ja yksi malli tähän, että miten tämmöisen viikkosuunnitelman voi tehdä, niin tää löytyy täältä mun uudesta Saa mitä haluat elämäsi kirjasta, niin siellä on tämmöinen viikkosuunnitelma pohja. Ja tässä on nämä samat vaiheet ja vähän useampikin vaihe kuvattuna tuolla, että miten tämä tehdään tämä viikkosuunnitelma. Mutta tämä on ihan äärettömän kätevä käytännön työkalu viikko, niin kuin viikon suunnittelemiseen. Ja kun tämä on täällä se tota, joka kuukaudelle neljä kertaa, niin tässä on monta kertaa mahdollisuus harjoitella tätä. Eli tämä ei joka viikolle erilainen, vaan joka viikolle sama. Ja kun sä harjoittelet tekemään tämän, niin sä tulet jatkuvasti tässä paremmaksi. Ja tämä auttaa sua tekemään sun viikoista enemmän sellaisia kuin sä haluat. On ne sitten vaikka kiirettömimpiä tai onnellisempia tai tehokkaampia, mitä ikinä sä haluatkaan. Ja se auttaa sua toteuttamaan niitä sun elämän tärkeitä juttuja. Mutta hei, tämä oli Lähtö tähän viikkoon. Mä suosittelen, ota hetki aikaa ja suunnittele, mitä sä haluat tällä viikolla tapahtuvaa. Ja nähdään taas huomenna seuraavalla videolla. Kiitos ja nähdään. Moi!